No niin, hei parallaa. Nyt seuraa tämmönen pieni opetusohjelma. Tai no, sanotaan tää tämmönen neulovanin ja testaa osio. Eli kävin eilen urheilukaupassa ja ostin sählypallon. Pinkki sählypallo. Mites tää näkyis parhaiten? Tai siis, kuten nykyään sanotaan, salibändipallo. Ja otin sakset ja leikkasin sählypalloon aukon. Tää näyttää lähinnä joltain Pac-Maniltä. Vähän paha, kun toi nyt pinkki toi tausta, mutta... Eli siis leikkasin aukon. Tää on 1, 2, 3, 4 tommosesta reiästä. Ei kauhean fiksua hajottaa sählypallo. No, sitten otetaan huovutusvillaa. Tää on Pirtin kehräämän huovutusvillaa. Otetaan sitä nyt vaikka tämmöiset nötteröt. 2. No, ja pistetään ne yhteen. Eli tämmönen nöttyrä huovutusvillaa. Huovutusvillan tungen tänne sählypallon sisään. Näin. Se on siellä. Ja nyt mä pistän tän pyykkikoneeseen. Ja jahka pyykit on pessy, niin katsotaan mitä tapahtuu. Mä en oo tätä kokeillut, mä olen kuullut, että tän pitäisi toimia. Ja jos tää toimii, niin se on maybe yes juttu. Mutta katsotaan, mä lähden viemään lakanapyykin koneeseen, pistän tän 60. Ja palataan asiaan parin tunnin päästä. Moro! No niin. Sählypallon ihmeelliset seikkailut osa 2. Tää tyyppi pyöri pyykkikoneessa. Tää pyöri itse asiassa 2 kertaan. Ensin lykkäsin vahingossa 40 pesuun ja sit vielä nakkasin 60 uudestaan. Ja täältä kuuluu toivottua ääntä, semmoista pientä kolinaa. Tai no, kolinaa ja kolinaa. Täällä on toivottavasti huopunut pallo. Eli nyt on sit vaan se, että se pitäisi saada täältä pois. Tästä ehkä olisi voinut, tässä on nyt niinku 4 reijän kohdalta leikattu toi aukko. Miten se nyt saisi parhaiten näkymään? Noin. Niin se olisi voinut olla ehkä pidempi, mutta katsotaan, onnistuinko mä täältä ronkkimaan tän pois. Iu. Näin. Vähän luttaantu, mutta siinä on jokseenkin täydellinen huopunut pallero. Olisin ehkä voinut ottaa jonkun muun värisen, mutta vaaleanpunainen huopunut pallero. Villaa sählypalloon, sisälle sählypallokoneeseen ja sen jälkeen, kun se on kone pessy, sieltä tulee huopapallo. Jos haluaa kaikki samankokoisia, punnittee vaan saman verran huopaa, niin pitäisi tulla samankokoisia. Katsotaan, miten käy. Näistä voisi tehdä sitten koruja, pannunalusia, jos tänne pyörittäisi kulkusen sisään ja pistäisi tänne, niin näistä tulisi hyviä kissan palloja. Mun ystävä on tehnyt sellaisia. Meillä niitä metsästetään pitkin yötä ja niin laminaattilattialla muuten pidän niin pahaa meteliä. Mut tosiaan, sählypallo on huovutusvillaa, sählypallo pyykkikoneeseen ja tadaa, sieltä tulee villapallo. Tämmönen pika vinkki idea, miksi nurkkaus, että jos jotain huvittaa tällaisia alkaa tekemään tai ei tiedä mitä tekisi joululomalla, niin sählypallo ja huovutusvilla ja pyykkikone. Mä en tosiaan eilen ostanut kuin 1 pallon. Äsken laittelin nörtille viestiä, että kun tulee kotiin, niin tuo muutaman pallon lisää, niin näitä voi aina kun pesee pyykkiä, niin nakata koneeseen.
niin siinä tulee huomaamatta huovuteltua käsityömateriaalia samalla. Jes. Nähdään taas. Moi moi.